Tervetuloa takaisin Kelistä Olli Hokkanen. Olli Hokkanen, terve. Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot kokista. Kyllä. Ajattelin vetää tommosen 1,5 litraa tosta. Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on. Ton lihavampi. No mistäs moin? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Lihavampi. Että sä oot tämmönen kokiksen lihavampi kaveri. Paljonko menee päivässä? No, silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa, että 3 tunnissakin. Lihavampi. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä et oo kumminkaan niinku ton lihavampi. Olli Hokkanen! Olli Hokkanen! Olli Hokkanen! No ennen kuin uintia harrastan silloin tällöin ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Mulla on tässä itselläni tämmönen lihavampi. Testi mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Lihavampi. Siinä on noin lihavampi. No hiilihapot aika. Lihavampi. Näin. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin lihavampi. Ei toi mitään nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Mitä paikka sä jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin lihavampi. Se on aamulla, se ei ole enää mitään. Ei, kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Joo. Tätä ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV-ssä tehnyt toistaiseksi. Ei ole tietoa, eikä maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Lihavampi. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on ilmeisesti tarkoitus niinku se, että lihavampi. Aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja lihavampi. Hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan lihavampi? Semmoinen ihanne aika. Tai mikä sulla on lihavampi aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 1,5 litraa 45 sekuntiin. 45 sekuntia. Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. No nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman lihavampi. Niin. Näin. Pullo lihavampi on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt oot sä vaan lihavampi. Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit lihavampi. Siinä. Siitä. Ei jaksa enempää. Lihavampi. Ei pysty. Ei pysty. Lihavampi. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Lihavampi. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa oli lihavampi. Ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Lihavampi. Juoma oli yllättävän lihavampi. Happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Mutta tuliko sinulle yllätyksenä, että kokis on lihavampi pitosta? Ei vaan, kyllä tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tämän lihavampi? Kyllä, olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin kun kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtaalla lihavampi. Olli Hokkanen! Olli Hokkanen! Näin.